Työkaluja. Jakoavain. Jakoavain. Minä otan jakoavaimen. Minä otan jakoavaimen. Puukko. Puukko. Minä otan puukon. Minä otan puukon. Minä vuolen makkaratikkuja puukolla. Minä vuolen makkaratikkuja puukolla. Vasara. Vasara. Minä otan vasaran. Minä otan vasaran. Minä naulaan vasaralla. Minä naulaan vasaralla. Kirves. Kirves. Minä otan kirveen. Minä lyön kirveellä. Minä teen polttopuita kirveellä. Minä otan kirveen. Minä lyön kirveellä. Minä teen polttopuita kirveellä. Sakset. Sakset. Minä otan sakset. Minä otan sakset. Minä leikkaan saksilla. Minä leikkaan saksilla. Saha. Käsisaha. Minä otan käsisahan. Minä sahaan lankkuja. Minä sahaan lankkuja. Moottorisaha. Minä otan moottorisahan. Naula. Naula. Minä otan naulan. Minä laitan naulan seinään. Minä lyön naulan seinään. Mitta. Mittanauha. Mitta. Mittanauha. Minä otan mitan. Minä mittaan lankun pituuden. Minä otan mitan. Minä mittaan lankun pituuden. Ruuvimeisseli. Ruuvimeisseli. Minä otan ruuvimeisselin. Minä ruuvaan ruuvit tiukalle. Minä ruuvaan ruuvit tiukalle. Porakone. Porakone. Minä otan porakoneen. Minä poraan reikiä seinään. Minä otan porakoneen. Minä poraan reikiä seinään. Mutteri. Mutteri. Minä otan mutterin. Mutteri lukitsee pultin. Minä otan mutterin. Mutteri lukitsee pultin. Pultti.
pultti. Minä otan pultin. Minä otan pultin. Tarvitsen pultin telineen kiinnitykseen. Tarvitsen pultin telineen kiinnitykseen. Työkalupakki. Työkalupakki. Minä otan työkalupakin. Minä laitan työkalut työkalupakkiin. Minä otan työkalupakin. Minä laitan työkalut työkalupakkiin. Pihdit. Minä otan pihdit. Pihdit. Minä otan pihdit. Sivellin. Minä otan siveltimen. Sivellin. Minä otan siveltimen. Pensseli. Pensseli ja sivellin ovat sama. Minä maalaan seinän siveltimellä. Minä maalaan seinän siveltimellä. Hiomakone. Hiomakone. Minä otan hiomakoneen. Minä otan hiomakoneen. Minä hion lankun hiomakoneella. Minä hion lankun hiomakoneella. Akku. Akku. Minä otan akun. Minä otan akun. Porakoneen akku ei kestä pitkään. Porakoneen akku ei kestä pitkään.